Olette varmaan kuulleet selkouutisista. Nyt täältä tulee kovaääniset uutiset huonokuuloisille. Täältä voidaan myös sanoa, jolle heti menee perille, niin voimme sanoa kovasti asian, jotta ymmärrätte. Tänään on siis säätiedotus alussa, ei lopussa. Ymmärsittekö? Huomenna on säätiedotuksessa luvassa lämpötilaa 20 astetta. Sumuista puolipilvistä. Tuuli noin 12 metriä lännestä. Muuten olemme käsitelleet tänään, täällä on Kreikan raiskaustapauksia ja pahoinpitelyä, mikä on vakava epäkohta. EU:n lähimaissa ovat olleet kovin pahoillaan siitä, että heikompaa väkeä ja muuta vaimoja kohdellaan huonosti, ja sehän ei sovi päinsä se, vaan päätimme perustaa sinne oman pataljoonan, jotka panevat ne ukon retaleet järjestykseen. Ymmärrättekö? Niin, oliko jotain kysyttävää vielä? Jos ette kuule tarkkaan, niin voitte myös käyttää kuulolaitetta.